Purkko mä katon sitten. Purkka. Tervetuloa Kultajatkien pariin Lemmenjoelle. Tänään teemme jotain hullua, pyöritämme kahta monttaa yhtä aikaa, joista toisessa imuroipataan. Mukana myös ensikertalainen Mikko. Katsotaan miten käy. Niin joo, tervetuloa hulluuden pariin. Tää on. Nyt aletaan laskeutumaan. Aletaan puuhastelee ja jatketaan tuossa ainakin puoleen päivää varmaan ainakin nämä meidän rengit tässä nyt vetää siinä valmista monttua vähän ja Samuli kanssa varmaan puuhastellaan imuruoppaus reikää nyt sitten silleen valmiiksi, että vähän kamppeita siihen ja muuta. Että valmistellaan se tälle päivää ja Kuuma on. Täällä on niinku 25 jotakin tehnyt arjossa varmaan reilusti ylikin sen ja hyönteisten taso on sen mukaista, että näitä pärjäisiä riittää. Ja tässä on nyt semmonen siedätyshoito menossa. saa nähdä kuinka mies sen käy, mutta pikkuhiljaa puuhastellaan, niin eikä tämä tästä. Katellaan mitä sitä tämän päivän aikana saadaan sitten aikaiseksi. Niin. Joo, tänne voi sitten, kun on siellä semmoista joutavaa isoa, tai niinku enemmän semmoista irtosiekkaa, niin tänne vaan lapioisi. Saatu pumppu käyntiin. Se oli uusi pumppu. Kiitos Heikille vielä kun laitoit sen. Vai oliko se jo toissa vuonna, en muista. Tässä viime vuosi meni vähän hujakassa. Ja nyt tässä tosiaan nyt jatketaan tässä Kvartsimäessä niin sanotusti. Vähän laajennetaan tuonne päin. Ja katsotaan mitä siellä oli. Meillä on tosiaan täällä yksi uusi naama. Mikko mukana ja tuttuja naamoja loput. Me muut ollaankin sitten jo. Majaniemi vastaan Äitimaa. Jaa niin, siellä oli se kiven sieltä. Oho, se oli iso kivi. Kyllä saa läpi ylös. Ei se tarvii ylös, se saa ajaa sinne. Sehän on kallion päälle, kaivaa vähän puhtaat siitä. Jättää sinne. Joo, pumpusta loppu bensa, niin lyö tauoksi ja tuolta nyt koevaskaus otetaan tuolta miten tuo sanotaan, uusi nurkka, joka just aukastiin. Katsotaan, että kun tuolta reunaa ei nyt tullut, niin josko tuolta tulisi sitten vähän paremmin. Niin joo, ja päästetään tämä meidän uusi tulokas nyt heti, kun ei tosi toimii ja vastuuhommi. Ja sitten jos suota vaikka käännät vaskoon, niin vielä oikein päin. Ihan väärin. ei mitään paineita me tässä vaan. Ei, siis toimii se noinkin kovaskaan varmaan, ei siinä mitään. Kyllä se pelaa. Vähän isompi liikki. Silloin mä en saa sitä oikein niinku liikkeelle tuon hiekkaan. Tällä mä saan. No, sitten pitää ottaa vähän lisää vauhtia. Se on niinku, siinä on sellainen kauhun tasapaino, missä pitää saada niinku lähtemään sieltä vellomaan. Pitäis olla niinku periaatteessa koostunut sulta semmoista niinku paksua puuroa se koko ikkuna. Ja sitten mennä sisään. Jos se tuntuu tiukalta se pohja, niin se ei oo sekoittanut kunnolla. Ei se tuntunut. Se on näin hätäinen tämä liike, nyt se on ihan velliä. Nyt otetaan eteen. Niin, 1, just noin. 2, 3. Sekoitu. Joo, just noin. Joo, tuo. 1, 2, niin pois. Nyt on luutti.
Joo, tässä tää meidän Mikko-renki, niin sehän on vanha SM-vaskaa ja niin nyt en puhu niistä Suomen mestaruuskisoista. Sunnuntai-mestari. Mulla on semmonen itellä tämmönen vihreä, niin siinä ehkä vähän paremmin näkee ton, miten tuota hiekkaa pidetään tosta. Joo, näkee, mutta tällä näkee kullan paremmin. Niin, joo. Et se on aina, että mitä niinku... Ja se on sitten, ne on semmosia prospektauspannuja, ne värikkäitä, ja nämä on työpannuja, nämä mustat. Joo. Tuollakin näkyy on 2. Niin on jo. Tuossa Niin on jo. 2. Joo, 3 ainakin. Niin. Ja 4. On siellä joo. Eilen, sehän on hyvä vaskoilla. Se on aina niin hieno nähdä näiden uusien tyyppien löytävän kultaa. Mutta meillä oli sinne ruokatuntipaino päälle ja sitä ennen kuitenkin vähän esittelin ja näytin ja opetin pojille vähän kiviasioistakin. Siinä oli muutama kivi, jota päästiin tunnistamaan ja katseltiin, jota ukot tietää sitten mitä poimia montulta. Tuli jo tähän kämpään kupeeseen, että aletaan seuraavaksi syöpöttelemään ja sitten jatketaan tuota montun kaivuuta tuossa sillä, että varmaan 2 jää siihen ja 2 alkaa puuhastele tuota imuruoppainta sitten. Katsotaan miten se saadaan siinä käyntiin ja muuta. Koevaskauksessa tuli ihan ok saldoa taas siinä vähän niinku ylemmässä pintamaassa, että katsotaan mitä sillä pohjalla sitten vähän kun saa sitä monttua alemmas siinä, niin antaako se sitten minkälaista tulosta sitten. Tai siinä syöpästäänpä välillä ja jatketaan sitten touhuamista. Joo, mikäs meillä tässä nyt agendana? No me pitää keksiä, että mihin me laitetaan tämä imuruoppaus rännikko. Se vaatii hyvin spesifejä juttuja ja vielä silleen, että se laskee veetkin takaisin oikeastaan osittain tuonne kaivumonttuun, koska se käyttää niin paljon vettä, että sitä pitää kierrättää, että siinä riittää vesi. Eli jotenkin niin kuin näin laitettaisiin tämä. Tosi tässä tulee olemaan sitten hyvin vähän tilaa meillä puuhota, mutta ei me kyllä paljon tilaa tarvita. Tämä ei tarvitse paljon mitään laskua, se saa olla melkein aivan vaaterissa, niin se pelaa siitä. Koska se vesimassa, joka sieltä tulee läpi, niin on, saataan suoraan, se on nimenomaan sitä, se on massiivinen. Me nyt Samulin kanssa väkästellään tätä imuruoppaanta tässä kasaan, että kannoin tuon pumpun jo tuohon. Ja sitten letkua ja sitten tämä itse mini-hököstys tässä. Siitäkin löytyy videopätkää, kun me tehdään tätä ränniä ja kannattaa käydä katsomassa. Eikä tuo. Niin, ehkä se siinä imupäässä riittää. Joo, painepuolella ei kyllä. Siellä on painetta sitten. Ai, läpi meni. Saakeli. Kyllä siinä on pitkät leuat. No niin ja Mikko! Joo! Pistäkää pelit seis! Me ollaan nyt koottu tämä meidän hieno imuruoppaan taas parin vuoden Viljasalon jälkeen. Janne on nyt koeuhrina tuolla. Pääsee. Tuolla meillä on pumpu, korkeapainepumpu, 7 heppanen. Pitäisi tulla 5 paaria tehoa sieltä. Lähdetään aukaisemaan kurkkua ja tuossa ohitusventtiili on nyt auki. Eli ihan maksimaalinen paine jo heti alussa, mutta sitten kun katsotaan, että linja pysyy jotakuinkin järkevänä, niin sitten Janne alkaa sulkemaan sitä ja nostetaan paineet ylös. Katsotaan, että rupeako saraa liikkumaan. Ja sitten nähdään vielä, että miten tämä ränni, kun meillä on tämmönen hyvin spesiaali ränni tähän tarkoitukseen, niin sitten joutuu alkaa seuraavaksi säätää sitä ja kaltevuuksia ja kaikkea. Tässä on niinku 1,000,000 asiaa, mitä pitää hioa. Tää on vähän tämmönen. Mutta sitten kun se alkaa rokkaamaan, niin sitten se rokkaa.
Hyvä tapa nostelemaan. Sulje ohitus. Paineet lähti. Eka palolle, jonka mä saan näköjään. Ei kyllä kauhean. Ja meillä ei ole mitään varalle. On meillä 2. Joo, paloletkusta. Me en tiedä, ne on reitattu niin vissiin moneen kymmeneen baariin, niin nyt näkyy ikäisen. 5 baaria laitettiin, ne meni läpi. Katki poikki. Joutaa hakea uusi letku. Onneksi niitä vielä on. Onkohan siinä se, että tuleeko tuossa liian kova mutka? Se voi olla, että se pitäisi saada. Tästä voidaan vetää, että tuolla on helvetissä ylimmäistä. Ne vetää vielä sinne tai jopa käyttää tuolta nuija takaisin. Se olisi hyvä, kun se tulisi tuolta takkaa kautta, niin ei ole mutkaa. Tietenkin kun me tullaan tänne päin sitten. Niin. Mutta miltä se tuntuu? Imikö se? Kyllä se lähti siinä alussa, kun sulki hanaa. Joo. Alkoi ottaa hiekkaa läpi ja taas sinne tullaan ränniinkin asti jotain. Eihän siinä sitten muuta voitu tehdä, kun hakea se uusi pallonletku ja vaihdettiin se. Ja sitten ei ole mitään muuta kuin uudelleen kokeilemaan. Jatkoimme imuroppaimen käytön harjoittelua vielä siinä, tai Jansson lähinnä harjoitteli. Mutta siinä oli jonkun verran ongelmia, niin päätettiin siirtyä toisen ränniin loppupesuun. Pistettiin tuossa nyt tältä päivää homma purkkiin ja loppuvaskuuta tästä toiselta monttua, että tuossa jäi vielä tuo imuruoppaushomma vielä vähän niin kuin alakutekijöihin. Pikkusen siinä vähän ongelmia, kun vetää letkutukkoon, niin ei meinaa saa sitten oikein semmoista hyvää starttia, mutta katsotaan mitä tuosta matosta löytyy. Tuossa meillä nämä orjat on kovasti painanut duunia. Niin. Ilman taukoja. No niin, mutta eihän niitä teille ollut myönnettykään. Niitä pitää anoa. Ei ole anomuksia näkyy. No niin. Tietenkin tämmöisen loppuhikasteen vaskaamiseen ei päde sitten muuten ne säännöt mitä päivällä. Kun tässä ei ole kiviä, tää on pelkkää rautaa, niin se käyttäytyy ihan eri lailla. On sillä jotakin. Joko mä katon myös. Urkkaa. Onhan siellä. Ihan hyvä pompsi. On siinä enemmän kuin viimeksi. Toki nyt on varmaan maatakin laitettu enemmän. Puolitoista kuutia. Niin. Ihan hyvä kokoinen kyllä tuo yksityis. Joo. Se on aika paksukin. Yllättävän paksu tuo. Hyvän näköistä. Tässä itse maistaro sanoo. On tämä niinku ehkä positiivista tässä, että se näyttäisi olla nyt vähän tuommoista paksumpaa, mitä ei ollut aiemmassa pesuissa. Et silleen lupaisi hyvää, jos tulee nyt tänne päin, niin että se karkenisi. Ehkä siinä on tossa joku, missä on vähän sitten karkeampaa tavaraa, eikä tuota pölyä. Kyllähän tuota pölyä on jotenkin kiva löytää, mutta sitä pitää löytää niin pirusti, että sillä on mitään merkitystä. No miltä se nyt tuntuu päivän kaivuut ja loppusaldo tässä? Niin kuin... No hyvältähän se näyttää. Noin paljon kultaa tuolla ja eihän se on muuta kuin kaivaa menemään. No niin.
Pääsi vähän niinku kullanmakuun niin sanotusti. Hyvinkin pääsi.